No niin, terve vaan tamperelaiset. Rytkösen Olavisen tiellä Kuopiossa pyörii ja muistuttelu, että ensi tiistaina 24. päivä lokakuuta kello 18 haulitehtäällä nähdään. Tulen tieltä Kuopiosta vierailulle sinne Tampereelle ja vähän näistä savolaisasioista puhutaan ja ennen kaikkea siitä, että miten tämmönen pikkusen yksinkertaisen paikka savolaispoika on tuolla muolemalla pärjännyt, nähnyt noita muita heimolaisia. Miten ne käyttäytyy, miten ne puhuu, onko kommunikointi toiminut ja minkälaisia kaikenlaisia immeisiä meitä tästä Suomesta löytyy. On ryplekkeitä, on kellukoita, on viekylöitä, kuikulota, on pitempö, lyhyempö, Suomen ja Savoa, hiljo ja kovo. Ja alkas kekulukkuna valmiiksi, tiedä vaikka illan pietteeksi sinne, jotta savolaishenkistä vielä laalellaan. Eli ensi viikolla, tiistaina, ilta kuuelta haalitehtäällä, nähdään siellä. Ei muuta kuin tervetuloa. Kun konstaloja vehtoo, monta tietoa tulla tupsahtaa, vanhempana hana en...